Arska on taideyliopiston kirjaston hakupalvelu ja se löytyy osoitteesta uniarts.finna.fi. Arskasta löydät kirjaston kaikkien toimipisteiden aineistot, kirjoja ja e-kirjoja, nuotteja, opinnäytteitä, äänitteitä ja paljon muuta. Voit rajata hakusi tiettyyn aineistotyyppiin ja kirjastoon. E-aineistot-välilehdellä voit hakea kansainvälisiä elektronisia aineistoja, vertaisarvioituja tutkimuksia, artikkelijulkaisuja ja e-kirjoja useilta eri tieteenaloilta. Arskaan voit kirjautua UniArts-tunnuksillasi, jos olet taideyliopiston opiskelija tai henkilökuntaa. Muut käyttäjät kirjautuvat joko sähköpostiosoitteellaan tai Finna-tunnuksella. Omissa tiedoissasi voit uusia lainojasi, tarkastella tai perua varauksiasi ja maksaa maksujasi verkossa. Kirjastokortit sivulta löydät kirjastokorttisi virtuaalisen viivakoodin. Kirjastossa asioidessasi voit kirjautua puhelimellasi Arskaan ja käyttää tätä mobiilikirjastokorttina. Kirjautuneena voit myös varata aineistoa tai pyytää toisessa toimipisteessä paikalla olevaa aineistoa toimitettavaksi sinulle sopivaan noutopaikkaan. Arskan ohjeista löydät muun muassa ohjeita hakemiseen ja verkkomaksamiseen. Lomakkeista löytyy esimerkiksi uuden asiakkaan ilmoittautumislomake. Kaikki taideyliopistolaiset ovat automaattisesti kirjaston asiakkaita eikä erillistä ilmoittautumista tarvitse tehdä. Etusivulta löydät myös linkkejä tietokantalistaan, missä on listattuna kaikki kirjaston tilaamat elektroniset aineistot, kuten esimerkiksi striimauspalvelut, joita ei Arskan kautta voi hakea. Lehdet-linkistä saat listattua kaikki kirjaston lehdet. Listaussivulla voit suoraan hakea tiettyä lehteä. Kirjaston oppaista löydät ohjeita tiedonhakuun, e-aineistojen käyttöön, tieteenalakohtaisia oppaita ja paljon muuta. Finna.fi-palvelusta voit hakea myös muiden suomalaisten kirjastojen, arkistojen ja museoiden aineistoja sekä kotimaisten artikkeleiden viitetietoja. Arskan etusivun alalaidasta löydät kuratoituja listoja kirjaston aineistoista. Etusivun lisäksi voit tarkistaa kunkin toimipisteen yhteystiedot ja aukioloajat, toimipisteet ja aukioloajat sivulta. Huomaathan, että kirjasto on avoinna myös omatoimisesti, jolloin henkilökunta ei ole tavoitettavissa asiakaspalvelussa. Tervetuloa kirjastoon!